Hautausmaa on eläviä varten. Ei unohdu yön pimeässä. Kynttilät valaisevat varjoja. Elävien yössä hehkuvat. Mennyt ja nykyinen yhtyvät. Kiveen kirjoitetut tarinat. Yön syleilyssä me muistamme. Hautausmaa elää meidän kanssamme. Vanha portti narisee hiljaa. Sen takana lepäävät rakkaat. Kävelemme polkua pitkin, muistojen metsän keskellä. Mennyt ja nykyinen yhtyvät. Kiveen kirjoitetut tarinat. Yön syleilyssä me muistamme. Hautausmaa elää meidän. No niin, täällä me nyt ollaan Kontiolahden vanhalla hautausmaalla ja tässä on pystytetty 1938 hieno muistomerkki. Tämä on keskeinen paikka tätä vanhaa hautausmaata. Kerrotko, Ritva, mikä on tämän muistomerkin tarkoitus? Juuret ovat siellä syvällä menneisyydessä. Eli Kontiolahti kuului Liperin suurpitäjään. 1737 hiippakantomme piispa Daniel Juslenius teki täällä piispan tarkastuksen Liperissä. Ja silloin niin kerrotaan, että Mönnin ja Selkien miehet menivät kokoukseen ilman mitään oppinutta avustajaa. Pyysivät, että Kontiolahdelle perustettaisiin hautausmaa ja kirkko. Ja piispa, takanaan tuomiokapitulin valta, suostui tähän. Ja hautaukset tällä kirkkomaalla alkoivat ilmeisesti heti vuoden 1737 jälkeen. Mutta ensimmäinen varsinainen kirkko valmistui 1780 ja otettiin käyttöön vihkiäisissä, uljaissa, vihkiäismenoissa 3 vuotta myöhemmin. Ja sitten kun kirkko paloi 1879, niin asukkaat, seurakuntalaiset halusivat, että hautausmaalle jäisi muisto, jatkuva muisto tästä kirkosta, joka oli ollut niin merkittävä. Tämä on aika hyvä niin lähtökohta tutustua tähän hautausmaahan. Eli kun tulee tänne vanhalle hautausmaalle, niin kun etsii tämän muistokiveen, niin alkaa hahmottamaan sitten paremmin, että mitä kaikkea täällä hautausmaalla on ollut ja rakennuksia ja hautamuistomerkkejä. Ja lähdetään nyt katsomaan, että mitä kaikkea hienoa täältä löytyykään täältä hautausmaalta. Olemme tässä hautausmaan yhden taidokkaan hautamuistomerkin vierellä. Se on vuolukiveä ja siinä on tämmöiselle pystypaadelle tyypilliset kerrokset, pohjalevy, väliplentti ja varsinainen hautakivi. Mutta vielä täällä yläpuolella erikseen kivestä veistetty risti. Tämän vanhan hautausmaan vieressä on kaikille kontiolahtelaisille tuttu Räsälän tila. Ja tässä on Räsäsen suvun sukuhauta. Ritva, kerrotko vähän näistä henkilöistä? Nämä ovat varmasti monelle
tuttuja henkilöitä ja on saatu aika pitkä sukuhistoria samaan hautaan. Täällä on 1800-luvulta alkaen henkilöitä. Kerropa heistä joku sana. Tämä Räsästen sukutila on ollut keskeinen maatila Kontiolahden kirkonkylässä 1800-luvun puolivälistä saakka. Ensimmäinen omistaja tuli Vaiviosta 1838 ja osti nykyisen kotiseutukeskuksen. Ja sitten veljekset lähtivät siitä pois ja yksi heistä osti tämän myöhemmän Räsälän. Kirjailija Jouko Puhakka kertoo muistelmissaan 1981, että lapsuudessaan hän ei pitänyt mitenkään kummallisena, että kaikki kylän toiminnot, keskeiset toiminnot keskittyivät tai sivusivat Räsälän tilaa. Ja sitä ehti monta sukupolvea käyttää ja nyt olemme lukeneet uutisen, että Räsälän tila on myyty uudelle omistajalle. Tässä onkin aika jännä, tässä on aika paljon näitä Takkusia, että onko tämä merkittävä suku ja kerrotko vähän näistä, keitä hautoja tässä on ja kenen hautoja? Tässä keskellä on vaskiseppä Tobias Takkunen, joka oli syntynyt Liperissä ja sitten Hovilan tilan omistaja Agner kutsui hänet hovisepäkseen tuonne Lahden pohjaan. Ja Tobias vaihtoi tämän työnsä rautasepästä vaskisepäksi. Hän oli hyvin taitava mies ja valmistui kahvipannuja, vuokia, kukkaruukkuja, jotka ovat nykyisinkin muodikkaita, erilaista vaskiesineistöä. Se oli 1800-luvun suosikkituote. Tobias tapasi Vilhelmiinan täällä Kontiolahdella, mistä Vilhelmiina oli kotoisin, oma sukuaan koikkalainen. Ja hän osasi yhdistää omat taitonsa tähän Takkusen vasken takomiseen. Eli se ensimmäinen talo oli tuolla Lahden pohjassa laskemattoman Höytiäisen rannassa. Ja matkustajat tulivat tuolta kaukaa Valkealta mereltä ja Nurmeksesta mennäkseen Joensuuhun ja eteenpäin vaikka Lappeenrantaan. Ja Vilhelmiina sitten talon tyttönä, taitavana keittäjänä valmisti catering-palveluja. Ja he rekastuivat, mutta eivät vain itse, koska Tobias oli sillä tavalla sosiaalinen ihminen, että hän koulutti oppipoikia ja on laskettu, että 20 kontiolahtelaista nuorta miestä hankki varallisuutta vasken takomisella niin, että he osti omat talot. Tuletko itse käymään usein täällä kävelemässä? Tietysti tutkit näitä ja näin, mutta ihan muuten vaan, että onko sulla tapana käydä hautausmaalla? Minulla se käynti ajoittuu sillä tavalla, että kun mä tulen tänne kävellen, niin minä sitten teen jotakin tutkimustyötä. Eli sehän on sitä, että otan hautakivistä tietoja ja sitten vasta muita lähteitä plaraamalla tai haastatellen syntyy henkilökuvia. Joskus tulemme ihan monen henkilön voimin ja istumme täällä jonkun aikaa. Tämähän on kaunis paikka. Kyllä. Sanotaan, että hautausmaalla on oma floransa ja siis myös faunansa eli linnusto. Ja luulen, että eli tämä täydentää tätä Kontiolahden
kirkonkylän kuvataiteellista kuvaa. Kyllä raitin varrelta puuttuvat lähes kokonaan kuvataiteen muistomerkit, siis patsaat. Mutta täällähän hautakivi taidokkaasti tehtynä tai valettuna on kulttuurituote. Hautausmaalla on tiettyjä päiviä, jolloin ihmiset käy paljon hautausmaalla ja marraskuussa on pyhäinpäivä ja sitten jouluaattona ihmiset tuovat paljon kynttilöitä hautausmaalle. Se on hieno perinne ja silloin ainakin ihmiset käyvät hautausmaalla. Olisi kyllä kiva, jos ihmiset kävisi paljon enemmän hautausmaalla ja pitäisivät huolta omaisten haudoista ja toisivat tänne väriä, kukkia. Ja kyllä semmoinen hoidettu hauta, niin onhan se hienon näköinen ja se muistuttaa meitä siitä, että ne suvun jäsenet on muistissa ja heistä pidetään huolta vielä sen kuolemankin jälkeen. Mutta minusta kyllä se kynttiläperinne on aika hieno perinne, että se on aika ainutkertaista varmaan maailmallakin. Että se on Ranskasta lähtöisin ja sitten synnyttyään se esimerkiksi Suomessa yleistyi hyvin niin, että nämä valomeret liittyvät eittämättä suomalaisten kuvaan hautausmaasta, kyllä. Koska silloin mentiin muistamaan kuolleita omaisia ja tavallaan kun joulu on suvun perinteiden ja yhdessäolon juhlaa, niin sinne hienolla tavalla saatiin yhdistettyä myös ne aikaisemmat sukupolvet. Kyllä. Kontiolahden kirkon vanhalle hautausmaalle on haudattu muutamia edellisiä kappalaisia ja kirkkoherroja. Mielenkiintoinen on tämä kaikkein vanhin rautamuistomerkki, joka on tänne hautausmaalle asetettu. Tämä on pappi Bengt Morten Stenius, joka toimi täällä kappeliseurakunnan kappalaisena 1200-luvun alussa. Ja hänen katsotaan osoittaneen viranhoidossaan samaa jämeryyttä kuin nämä kuuluisat Jaakko Steniukset, jotka tunnettiin Korpiakoski Jaakon nimellä. Stenius kiinnitti huomiota erikoisesti järjestyksen ylläpitoon Jumalan palveluksissa. Hän juurrutti pois taikauskoa ja opetti niin kuin nämä Mönniselkien miehet olivat toivoneet kansaa lukemaan. Maanviljelijä Kalle Pikkaraisen hauta on myös mielenkiintoinen historialtaan. Se liittyy, Ritva, myös tähän hautausmaahan. Millä tavalla Kalle Pikkarainen liittyy vanhaan hautausmaahan? Kalle Pikkarainen on yksi kovaa työtä tehnyt haudankaivaja. Meni naimisiin kontiolahtelaisen naisen kanssa ja vaurastuu tälläkin työllä niin, että pystyi ostamaan mahtavan maatilan. Tämä muistomerkki hautausmaan pohjoisosassa on ehkä vaikuttavin, joka näkyy pitkälle täällä hautausmaalla. Ja se on pystytetty Kalle Puhakan ja hänen vaimonsa Margareeta Nevalaisen muistolle Kalle Puhakan tilahovilla. Hovila oli Pohjois-Karjalan oloissakin mahtitila. Kerrotaan, että kun Kalle Puhakan vaimo oli synnyttämässä jälleen, niin mies Kalle sanoi, että tee sinä poika, niin minä menen ja ostan maatilan. Kontiolahden hautausmaalla on paljon semmoisia ajanhistoriallisia muistomerkkejä. Yksi niistä oli 1860-luvulla olevien katovuosien muistomerkki.
kerrotaan, että jopa yli 10% Kontiolahden silloisesta väestöstä kuoli monien vuosien aikana huonojen satovuosien ja kylmyyden ja muun takia. Noin 732 henkilöä ja se oli kova suonen isku. Ja sitten myöhemmin ja pitkän ajankin kuluessa suunniteltiin muistomerkkejä kaikille niille, jotka olivat aikojen saatossa kärsineet nälästä ja kadoista. Täältä löytyy ihan pieni hautamuistomerkki ja uskon, että tämä on varmasti tarkoitettu lasten haudaksi. Tiedätkö Ritva tämän hautakiven, kenelle tämä on pystytetty ja minkälainen hauta tässä on kyseessä? Kyllä, nämä kaksi hautamuistomerkkiä kuuluvat yhteen, eli siinä oikealla puolella on pusolaisen viljelijän pojalle Albert Hiltuselle omistettu hautamuistomerkki. Tässä perheessä oli kaikkiaan 10 lasta ja kun ensimmäinen kuoli, niin varmaan vanhemmat itkivät siellä kaukana Puson perällä tätä lasta. Mutta kun toinen Albert kuoli, he halusivat, että on paikka aivan Albertille tavallaan omistettu paikka, mihin he menevät itkemään. Ja näin pyydettiin jotain paikallista käsityöläistä valmistamaan vuolukivestä tämä muistomerkki. Ja se nökötti tällä paikalla kivialustalle asetettuna jonkun aikaa aivan yksin, kunnes sitten vanhemmatkin olivat kuolleet ja vielä 2 lasta. Sen jälkeen perhe tilasi tämän toisen kiven ja siellä on Albertin nimi toisen kerran. Lapsikuolleisuus oli 1900-luvun alussa hyvin suurta ja tosiaan tälläkin perheellä oli 10 lasta ja oliko tosiaan Ritva niin, että 4 kuoli ihan tai 0–1 vuotiaana, että tämä perhe koki aikamoisen menetyksen heti näin? Kyllä, siis tässä on ne kaikki lapset, mutta minä olen nostanut tässä esiin ja ne lapset, jotka kuolivat pieninä ja se on ollut hyvin raskasta se aika näille perheille, kun ei ollut mitään keinoja, ei rokotteita, ei lääkkeitä. Ja siinä oltiin kulkutautien armoilla. Täällä ihan pohjoisosassa hautausmaata kiviaidan vieressä on pelkistetty rautaristi ja tämä on paikallisen rautaseppä Olli Romppasen hautamuistomerkki. Hän oli torpparina tuolla Romppalassa ja hän sitten kouluttautui rautasepäksi ja hankki tämmöisen käsityöammatin, joka oli siihen aikaan hyvin tärkeä ammatti. Oli maatalousvaltaisuus ja siellä tarvittiin paljon työkaluja, jotka sitten rautaseppä teki ja erilaiset pyörät ja muut tarvittiin siellä erilaisissa työkaluissa. Tässä Puhakan sukuhautojen taustalla on mielenkiintoinen kivestä veistetty muistomerkki, jossa kerrotaan, että tämän alla lepää kauppiaan lapsi Joonas Vatanen. On ollut hyvin vaikeaa tai oikeastaan mahdotonta löytää, kuka tämä henkilö on ollut. Siinä puhutaan 50-luvusta, jolloin Kontiolahdella ei vielä kauppiaita saanut olla, koska paikka oli liian lähellä juuri perustettua kaupunkikeskusta. Ja saattaa olla, että ankarasta työstä huolimatta niin tämän
todellinen henkilö ei paljastu koskaan. Tämä lyhyt video on ollut matka Kontiolahden historiaan, Kontiolahden seurakunnan historiaan, mutta ennen kaikkea tavallisten kontiolahtelaisten elämään. Toivottavasti tämä video antaa sinulle mahdollisuuden tutustua paremmin omiin juuriisi ja Kontiolahden historiaan. Nähdään. Muistolehdon ruohojen alla, muiston merkkien suojassa. Olemme kaikki samanlaisia, elämän kiertolaisuus loppui. Nimet haalistuvat kivissä, muistot jää kadonneina kiviin. Kuka muistaa, kun aika jättää tekoja menneitä, kuka ajattelee. Kasvot kohti itää katsomme, vuottaen Herran kutsua. Kuinka kauan vielä odotamme, vastaus kuuluu tullessa. Hauras on ihmisen muisto, kaipuu kuin kaukainen huuto. Hiljaa seisoo ajan ratas, meidän aikamme oli tässä. Anna valon meitä ohjata varjot, tietä pois hälvetkää. Elon polku uusi alkaa, vaikka päivä hiljaa hämärtyy. Kasvot kohti itää katsomme, vuottaen Herran kutsua. Kuinka kauan vielä odotamme, vastaus kuuluu tullessa. Hauras ohti itää katsomme, vuottaen Herran kutsua. Kuinka kauan vielä odotamme, vastaus kuuluu tuulessa.